mukaan. Lähtimme lentoon! Pipsapossun leikkihetket edistävät lasten sosiaalista ja tunne-elämän kehitystä ja tutustuttavat heidät maailman monimuotoisuuteen. Vesi! Aurinko! Maa! Kasvit! Planeettavoima! Hyvän puolesta! Kähän pelätkö? Pitää toimia nopeasti. Peurapartio on täällä. Jee! Rokataan! Upouusine seikkailuineen ja voimineen. Hoidetaan homma! Aktivoi megapyörä! Kaatamassa upouuden pahiksen ja pelastamassa päivän. Tarvitaan planeettavoimaa! Upouusi Peurapartio. Ensi viikolla maanantaista perjantaihin kello 16.15. Nick Juniorilla. On aika katsoa. Teo Rexin avaruusseikkailuiden upouudet jaksot. Olen innoissani. Sitten mennään! Lähde uskomattomille seikkailuille. Lempi dinosauruskamujesi kanssa. Juhu! Hauskanpito ei koskaan lopu. Me ei siis voida joutaa punaan tämän takia. Voi ei! Teo Rexin upouusien avaruusseikkailuiden pariin. Tulossa pian Nick Juniorille. Pipsapossun leikkihetket edistävät lasten sosiaalista ja tunne-elämän kehitystä ja tutustuttavat heidät maailman monimuotoisuuteen. Olen Pipsapossu. Tässä on pikkuveljesi 6, 7, 8. Sait 8. Olen vähän väsynyt. Pyöritän loput... Possu, lasketaan 100. Ehkä 20. Sopii, 20. 11, 12. Seuraavaksi Varpapapa Nick Junior-kanavalla. On aika katsoa. Teo Rexin avaruusseikkailuiden upouudet jaksot. Olen innoissani. Sitten mennään! Lähde uskomattomille seikkailuille. Lempi dinosauruskamujesi kanssa. Juhu! Hauskanpito ei koskaan lopu. Me ei siis voida joutaa punaan tämän takia. Voi ei! Teo Rexin upouusien avaruusseikkailuiden pariin. Tulossa pian Nick Juniorille. Vesi! Aurinko! Maa! Kasvit! Planeettavoima! Hyvän puolesta! Kähän pelätkö? Pitää toimia nopeasti. Peurapartio on täällä. Jee! Rokataan! Upouusine seikkailuineen ja voimineen. Hoidetaan homma! Aktivoi megapyörä! Kaatamassa upouuden pahiksen ja pelastamassa päivän. Tarvitaan planeettavoimaa! Upouusi Peurapartio. Ensi viikolla maanantaista perjantaihin kello 16.15. Nick Juniorilla. Kun lapset seuraavat Varpapapaa ja hänen värikästä perhettään, he oppivat tasa-arvoisuudesta ja luonnon tärkeydestä. He oppivat lähestymään pulmia lempeydellä ja luovalla ajattelulla.